Miksi sooda tarvitsee hapanta-ainetta? Jotta se toimii se kohotus. Mulla oli vähän hienompi vastaus, mutta toi riittää. Mikä se oli? Hiilidioksidia vapautuu ja sitten taikina. Jotta hiilidioksidi vapautuu ja taikina kohoaa. Voitte leikkaatte. Mihin lämpötilaan jääkaappi tulisi säätää? 6, 2. 4. Se +2 +6. Miksi tomaattia ei tulisi säilyttää jääkaapissa? Sen maku heikkenee ja se lakkaa luontaisesti kypsymästä. Sen koostumus muuttuu. Mikä juures säilyy pisimpään kellarissa? Vähän varovainen. Mä Joo. sanoisin, että toi sokeriruoko tai juuriselleri, mutta mä sanon juuriselleri. Nauris. Retikka. Lanttu. Porkkana. Voisihan tää pitänyt tietää. Niin. Mikä viljalaji on 100% gluteeniton? Kaura. Hirssitattari. Hirsi. Niin. Tattari on mylly. Kans vielä Niin. yksi täällä. Peltti. Ei, se on vehnä. Se on Niin alkuperäisvehnä. Niin, siinä on eniten.